Joskus tavarat menevät rikki. Jopa meidän tavaramme. Jos näin kaikesta huolimatta käy, autamme tietenkin sinua. Soita meille. Saat aina tarvitsemasi avun. Clas Ohlsonin asiakaspalvelu, miten voin auttaa? Tarpeen tulleen saat puhua suoraan kokeneiden teknikkojemme kanssa. Ne vastaa henkilökohtaisesti siitä, että olet tyytyväinen. Joo. Joskus tarvitset ehkä vain varaosa. Kuulostaa siltä, että tarvitset uuden virtakytkimen. Minulla on sellainen tässä. Lähetän sen sulle heti. Ja tietenkin varaosat voi myös hankkia verkkokaupasta tai myymälästä. Sinun ei kuitenkaan tarvitse korjata rikkinäistä tuotetta itse, ellet halua. Voit myös lähettää tuotteen suoraan korjaamoon. Tai sitten voit käydä lähimmässä myymälässä. Hei hei, kiitos. Lähetämme sen sinulle. Korjaamolla tuote tutkitaan ja sitten se korjataan. Ja kun se on kunnossa, se lähetetään sinulle välittömästi. Voit myös noutaa sen lähimmästä myymälästä. Jo valmiiksi edullisiin hintoihimme sisältyy etuja, joita et ehkä tule ajatelleeksi. Etuja, joita ei aina saa muualta. 2, 5, jopa 10 vuoden takuu. 90 päivän vaihto- ja palautusoikeus. Siltä varalta, jos muuttaisit mieltäsi. Ja me välitetään ympäristöstä. Mieluiten korjaamme rikkinäiset tuotteet. Ja kierrätämme niitä. Sen sijaan, että heittäisimme ne pois. Kun ostat meiltä, et osta vain fiksuja tuotteita. Ostat myös turvallisuutta.